semmonen juttu, mitä mä teen oikeastaan ennen jokaista mun kisaa. Niin jos mä en siellä liukuhihnalla näe sitä mun omaa laukkua, niin mä oon ongelmissa. Saatiin EM-joukkueen lääkäriltä lähete koronatestiin. Tänään on mun päivä, että pitäisi käydä. Mä katsoin vaan silleen, että mites toi testipaikka onkaan auki. Ai, se sulkeutuu 11. Okei, kello on nyt 10:30 ja auto oli käytössä. Pikaisen selvittelyn myötä sitten tässä nyt päästään sitten testiin. Laukut on pakattu, testi oli negatiivinen ja kuntokin on hyvä, niin enköhän mä oon valmis lähtemään mun ensimmäiseen aikuisten arvokisareissuun, eli Halli EM-kisoihin. Huomaa, että kuluneen vuoden aikana nämä kansainväliset kisareissut on jäänyt vähän vähälle, koska mä tein tuossa pakkaamisessa aika semmoisen amatöörimäisen virheen, nimittäin siinä vaiheessa kun matkatavarat lähti menemään liukuhihnaa pitkin Ruumaan, niin mä tajusin, että niin, mun kaikki piikkarit ja lenkkarit on tuolla laukussa nyt ja mulla ei ole käsimatkatavaroissa mitään niistä. Se siis kannattaa yleensä, jos lähtee ulkomaille kisaamaan, niin kannattaisi varmistaa silleen, että ottaa ainakin piikkarit tonne käsimatkatavaroihin, koska jos sattuu käymään joku semmonen sekaannus, että se Ruumaan menevät matkatavarat ei tulekaan samaa matkaa sinne kohteeseen, niin se kisaan lähteminen on aika vaikeaa ilman niitä piikkareita. Kaikkea muuta pystyy silleen lainaamaan tai sitten ostamaankin vaikka sitä kisaa varten, mutta piikkarit voi olla semmoista, että niitä ei niinku ihan tosta vaan niinku hommata siihen kisaan. Eli nyt jos siis mä en näe siellä Puolassa, kun mennään hakemaan niitä matkalaukkuja, niin jos mä en siellä liukuhihnalla näe sitä mun omaa laukkua, niin mitäs se nyt sanois? Huomasin, että piikkareita ei ole missään. Mä oon ongelmissa. Saavuttiin Puolaan ja tässä edessä on 3 tunnin bussimatka tonne Toruniin sitten ja tässä vielä odotellaan Norjan joukkuetta samaan bussiin. Ja okei, käytiin testissä, tuommoinen pikatesti ja sitten mentiin tuohon tommoseen odotustilaan. Tää on siis joku tämmönen parkkihalli, missä ollaan. Alkaa tää vähän jo painaa tää päivä, kun on ollut aika pitkä tää matkustus. Sitten niinku elämän haluaa mennä. Päästiin lopulta perille. Olihan toi nyt aika rankka reissu ja vähän tekee mieli käydä tuossa pihalla hölkkäilemässä, niin saa vähän matkustusta pois jaloista. Tässä on nyt vaan se ongelma, että tää hotelli on jossain täällä ihan jossain keskellä ei mitään ja tässä ei ole niinku mitään katuvaloja tässä lähelläkään, että pitäis nyt keksiä, että missä tässä sen verryttelyn tekee. Tuossa näkyy jotain porukkaa veti tässä parkkialueella, niin varmaan tossa on niinku katuvalot, mutta ne ei oo päällä. Tuolla on se. Tuolla. Pitäisikö koittaa siinä? Oo, jotain valoja siellä on. No niin, ja sit liikkuu.
Tuossa nyt siis viime vlogi jäi siihen, kun sanoin, että siitä lähti kovempi treenijakso käyntiin ennen noita SM-halleja. Ja treenijakso meni oikein hyvin. SM-hallit meni hyvin. Sen jälkeen sen SM-hallien ja sen yhden treenipäivän jälkeen muutama päivä oli silleen, että juoksu tuntui jotenkin vähän semmoiselta haluttomalta. Tuli vähän semmoinen raskaan tuntunen olo kropassa. Sitten se siitä lähti löytymään taas uudestaan semmoinen kepeys jalkoihin. Se on silleen, että ei tässä niinku kunnolla ei ole enää tässä viimeiseen viikkoon ehtinyt tehdä mitään, niin tässä nyt on koettu vaan hakea semmoista kevyttä fiilistä kroppaa ja nyt se alkaa niinku kyllä löytymään ja on silleen hyvillä mielen kyllä lähdössä huomiseen kisaan. Olisi tää nyt aika hieno saada oikealla yleisöllä eikä vaan tommosella pahvilapuilla, mutta Puolan urheiluyleisö pikkusen silleen nähneenä, niin semmonen möykkä, että oikein korviin sattui, kun veti viimeistä kierrosta. Tää varmaan olisi aika täynnä, jos olisi kaikki normaalisti, mutta näillä mennään. Tuossa saatiin huomisen listat. Siinä on 51 urheilijaa yhteensä noissa erissä ja 4 erää yhteensä. Mä oon niistä viimeisessä. On siinä ihan ainakin ennakkotulosten perusteella ihan hommaa siihen, että pääsee finaaliin, mutta sitä mä lähden kuitenkin sitä jahtaamaan. Ja että mielenkiintoista kyllä nähdä, että minkälaiset erät noista muodostuu. Ja ei sitä ennenkään aina olla oltu tilastojen kärjessä, niin nyt vaan ennakkoluottamasta tuohon viivalle ja nyt tästä nukkumaan. Huomenna on kisapäivä. Eilen yöllä noi loput meidän tosta joukkueesta saapu tänne ja samana sitten siinä mukana on tullut pikku lähetys mulle, että sisään. Newbalancein toimistolla lähetettiin tämmöset hiilikuitupiikkarit meille testiin ja Saara toi tuolta Suomesta sitten mullekin, että nyt mä käyn tuolla haalilla tässä aamulla testaamassa, että juostaanko tänään näillä kisa. Pidetään vielä palaveri sun testiin. Joo, pitää vähän pohtia, että onko nää tämän päivän valinta. Tosi hyvältä, semmonen napakka ja tuntuu, että just sopii siihen omaan jalkaan ja askeleeseen tosi hyvin, että kyllä mä lähden näillä juoksemaan. Kämäräisen Sanna julkaisi tuossa jonkin aikaa sitten somessa asiaa siitä niin kuin mielikuvaharjoittelusta urheilusuorituksessa ja se tuli mulle mieleen, että voisin puhua sitä tässä vlogissa sen takia, koska mielikuvaharjoittelu on semmoinen juttu, mitä mä teen oikeastaan ennen jokaista mun kisaa. Eli siis käydään niin kuin läpi sitä kilpailusuoritusta silleen mielessä ja suunnitellaan sitä kautta sitä omaa taktiikkaa ja sen kisan etenemistä. Itse asiassa aika samantyyppistä kuin mitä sitten tehdään vaikka kun lähdetään tekemään videota tai elokuvaa. Jos mä lähden tekemään jotain leffaa tai videota, niin vähintäänkin semmoisen listan tekee kaikista kuvakulmista, mitä pitää tehdä. Tai sitten tekee ihan semmoisia, niin kuin, että piirtää ne kaikki kuvakulmat, mitä pitää siinä sitä varten kuvata. Just sitä varten, että sitten pystytään niin kuin siinä oikeassa kuvaustilanteessa sitten liikkumaan tosi tehokkaasti. Ja sitten jos ja yleensä kun tulee sitten aina jotain yllättävää siinä niin kuin kuvaustilanteessa, niin sitten niihin yllättäviin tilanteisiin pystytään myös sitten tehokkaasti myös reagoimaan. Ja samalla tapaa siinä juoksussakin siinä voi tosi paljon niitä muuttuvia osia, mitkä voi siinä vaikuttaa. Niin mäkin käyn silleen läpi vähän, että ei ole pelkästään se yksi mahdollisuus niissä mun mielikuvissa yleensä, että mä niin kuin koitan miettiä silleen, että okei, no mitä sitten jos lähdetäänkin tolla tavalla juoksuun, mitä jos se ryhmä lähteekin tommoista vauhtia, niin miten mä sitten siinä teen. Ja sitten kun se on etukäteen jo mielessään juossut, niin siihen on niin kuin paljon helpompi sitten siinä juoksun aikana sitten lähtee myös, että siinä ei tavallaan, se tuntuu, että se riisuu sitä yllätyksellisyyttä siitä juoksusta pois. Ja toki niin kuin välillä voi tulla jotain ihan jotain yllätyksellistä, mutta siis silti, kun siellä on pohjalla se vahva suunnitelma, että mitä haluaa saavuttaa sillä missäkin kohti sitä juoksua, niin se niin kuin auttaa tosi paljon siihen juoksuun. Kiva vaikka niin kuin eilenkin, kun kävi siellä radalla, niin tietää, että millä se halli näyttää. Tietää, millaiset kurvit siellä on, millaiset katsomot siellä on. Sen pystyy niin kuin helpommin vielä hahmottamaan, silleen, niin kuin elämään niin kuin mielessään sitä tulevaa kisaa. Tsemppibiisit kuunneltu ja täältä psyykkiset tuet saatu
huoltotiimiltä ja sitten olisi aika lähteä verryttelemään. Vissi meni niin hyvin, että ne kutsui mut doping-testiin, että... No ei se ihan finaaliin riittänyt, mutta 3 sekuntia parani halliennätys, niin ei tohon juoksuun oikein voi olla muuta kuin tyytyväinen. Että ennen kisaa myös mietin silleen, että olisi niinku tärkeää saada juostua se silleen, että kun lähdetään parille vikalle kierrokselle, niin mulla olisi vielä loppukiri säästöissä, että silloin niinku tiesi, että sitten on itse vahvoilla siinä. Koitti saada semmosen hyvän paikan siltä sisäradalta, että saisi niinku rauhallisesti juostua sen mahdollisimman voimia tuhlailematta, että siinä oli niinku ehkä pariin kertaan kävi mielessä semmonen, että pitäisikö tässä ottaa pieni semmonen nykäisy, että pääsi lähemmäs vähän edellä olevan selkää, että meinasi jäädä pikkusen semmoista välikköä, mutta sitten toisaalta sen verran oli letkassa vauhtia, että ei siinä niinku ihan ilmaiseksi päässyt, että se olisi ehkä ollut sitten just silleen, jos siinä olisi ruvennut tekemään tommosia nykäisyjä kesken siinä kisan, niin se olisi sitten ehkä nostanut sen verran happoa sitten kroppaan, että se olisi vähän syönyt se loppukirin sieltä lopusta pois, että mä niinku luulen, että toi oli mulle aika semmonen optimaalinen veto. Toi kuitenkin jäi vaan sekunnin päähän siitä mun ulkoratojenkin ennätyksestä, niin tänään se riitti siihen, että näissä EM-kisoissa oltiin 18. Hurja kisakatsoma kyllä käynnissä. Hiihtoa ja kaseja ja tonni vitosen uusi ennätysmies. Sä näytät näkyy. Hei. Mä tuun kyllä tähän alemmalle. Niin sitten ollaan samalla tasolla. Tässä vaiheessa reissua pitää käydä taas testaamassa itteensä, että kaikki on varmasti terveitä. Mitä? 4 minuuttia. Yleensä. No niin. Syttyi ihan lopussa, mutta tällä kertaa se riitti mitalille ja niin kuin uskomattoman hyvä tulos kyllä tuli itsellekin. Aika tiukille se meni. Kristianilla oli tossa pikku Yle haastattelu annettavana, että Pelottiin, että nuo koronatestejä otti kahvitauolle just siinä kohtaa. sitten vaan odotellaan tulokset, niin päästään karanteenista pois. Ja ei muuta kuin painakaa tykkäystä videolle ja nähdään sitten ensi vlogissa. Ja tässä on itse asiassa vähän semmonen mielenkiintoinen tilanne, että nyt se seuraava eli huhtikuun vlogin suhteen mä en vielä ihan tiedä, että missä mä silloin oon. Että leirillä todennäköisesti, mutta vielä ei ole ihan varmaa, että missä päin. Mutta se selviää silloin, niin nähdään silloin. No niin, nyt on tämmöstä jännitetään, että tuleeko se laukku. Tää on nyt sitä kuvaa. Kyllä stressi iskee. Tää on pakko myöntää. Kyllä se jäi. Kyllä se jäi. Sitten tämmönen... nyt se tuli.